eli tänään mä ajattelisin näyttää teille, mitä mulla tuossa pleikkarissa on ja mitä pelejä. Eli Need for Speed, ihan hyvä peli. Tämä Lord of the Rings, joo, se on hyvä peli. Marvel menettelee. Skate on sekin ihan hyvä peli, aika buginen. Minecraft, ihan hyvä peli. Vasta tuli siihen 1.8. Siinä oli pelit ja siirrytään sitten näin. Eli mulla on tässä nyt 2 ohjainta. Aion ehkä ostaa 3, jos tulee tarpeeseen joskus. Siinä on se häkkeli. Tässä on nyt kuulokkeet vähän ees. Siinä. Sitten tässä on kuulokkeiden laturi. En ole jaksanut laittaa ohjeiden laturia. Olen laiska. Sitten tässä on se Bluetooth-höskä, joka yhdistyy näihin kuulokkeisiin. Ja sitten mulla on vielä tuolla PlayStation Storesta ostettuna tuo, en muista pelin nimiä, Terraria, että voi tulla joskus online pelaamaan, jos on sama peli, eli voi pyytää kaveriksi, eli mä hyväksyn kaikki kaveripyynnöt ja tällaiset. Eli siis mun tämän pleikkari, sen online-käyttäjän nimi on tämä STP Gangstat. Voi, että lamppu särisee ikävästi. Että voi pyytää kaveriksi, niin voin vaikka, jos tämä sattuisi yhdistämään tai löytämään kyseisen laitteen, niin voisin soittaa vaikka, jos teillä on mikkiä tai tällaista. Että ei siinä muuta tällä kertaa, että se on sitten moro.